last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. I hate that I remember, I wish I could forget what you did last December. You made my heart a mess, but you blew it. How could you do it? Yeah, yeah. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you can't. Hei tytöt, haluaisin informoida teitä, sillä teillä on tehtävä, jonka suoritatte, joka on samanlainen kuin viime vuonnakin. Eli toisin sanoen, täällä on tarkkaan tehtävä sun kanssa, mutta tänä vuonna saatte sitten luvan tulla jouluksi täysin. Ja tosiaan olette ainoat tuntut, ketkä ovat tällä hetkellä vapaalla, joten siksi informoin juuri teitä tästä asiasta. Mukana ne ovat siis myös uudet tonttuoppilaat sekä Tomas ja hänen ystävänsä.